Okei, kello näyttää 12. Mä aloittelen, niin ei tuu hoppu. Mä oon Anna Anttonen, oululaisen Valveen sanataidekoulun vastaava opettaja. Ja sain ilokseni kutsun tulla puhumaan tänne luovasta lukemisesta, luovasta kirjoittamisesta. Mun näkökulma siihen on tosiaan tietenkin sanataidekasvattajan näkökulma. Ja miksi se tuntui erityisen kivalta otsikolta, niin johtuu siitä, että on työparini kanssa työskennellyt sanataidekasvatuksen parissa toistakymmentä vuotta. Ja jossain vaiheessa muutamia vuosia sitten alettiin oikein miettimään sitä, että meidän tapaa tehdä sitä sanataidekasvatustyötä on sellainen, että se nojaa hirveän voimakkaasti kaunokirjallisuuteen kaiken ikäisten lasten ja nuorten kanssa. Ja me ruvettiin miettimään, että miksi sitä voisi kutsua, ja niinpä aloimme kutsua omaa tapaamme toimia kirjallisuuslähtöiseksi sanataidekasvatukseksi, jossa juurikin voi ajatella, että se luova lukeminen ja luova kirjoittaminen kulkee käsi kädessä. Nyt mulla on semmoinen kunnianhimoinen tavoite, että mä aion teille noin 40 minuutin aikana, niin jää vähän aikaa vielä kysymyksille ja kommenteille, esitellä oikeastaan sanataidekasvatusmatkan vauvoista nuoriin aikuisiin. Tiedän, että lukuinnon pääkohde yleisö on 6-16-vuotiaat, mutta tuntuu hullulta hyvä aloittaa keskeltä ja lopettaa keskelle. Eli lähden nopeasti käymään sieltä ihan pienistä saakka. Ja maamerkkeinä tässä reitin varrella sitten kaunokirjallisia teoksia ja sitten sanataide lasten ja nuorten omia tekstejä myöskin. Okei, ja jotta päästään alkuun, niin saatte nousta seisomaan ensin yhden runoleikin ajaksi, koska siitä kaikki alkaa. Tämä on Eppu Nuotion teksti Tikka nakuttaa, alun perin ilmestynyt Pienessä metsän eläimiä -pahvikirjassa ja nyttemmin sitten myös mun ja mun työparin Kati Inkalan kokoamassa runoleikkikirjassa Riimikissä kikattaa. Olen pahoillani, että nyt te näette nämä näin. Jos mulla olisi nyt dokumenttikamera, niin te näkisitte aina suurena nämä kirjan kannet, mutta koittakaa poimia talteen, jos on joku kiinnostava kirja matkan varrella, niin sen nimi. Okei, ja sitten tikka nakuttaa, se menee näin. Tikka nakuttaa ja nakuttaa, pienen kolon puuhun saa. Nakuttaa ja nakuttaa, toisen kolon puuhun saa. Nakuttaa ja nakuttaa, kolo kolmaskin jo valmistuu. Onpa hieno reikä puu. Ja kerran vielä. Tikka nakuttaa ja nakuttaa, pienen kolon puuhun saa. Nakuttaa ja nakuttaa, toisen kolon puuhun saa. Nakuttaa ja nakuttaa, kolo kolmaskin jo valmistuu. Onpa hieno reikä puu. Kiitoksia. Alkuteos on Metsän eläimiä -niminen pahvikirja ja nyttemmin löytyy meidän runoleikkikirjasta Riimikissä kikattaa. Täällä on myös leikkiohjeet, joskin juuri tämä runo löytyy ihan pienten vauvojen runoleikkikokonaisuudesta, eli he eivät tee näin. Noin. 0-2-vuotiaiden sanataidekasvatus meidän sanataidekoulussa nojaa aivan kokonaan tuohon runoleikkiin. Sen suurin tavoite on tukea vauvan tai pienen lapsen ja hänen kanssaan harrastavan aikuisen varhaista vuorovaikutusta, tuoda siihen tavallaan kielellinen, fyysinen väline, josta voi välineeksi kutsua, joka tuottaisi iloa ja hyvää mieltä siihen yhteiseen olemiseen. Ja mitä pienemmästä ihmisestä on kyse, sitä tärkeämpää on toisto ja tuttuus. Noin 8 kerran lukukauden ajan runoleikkihetki säilyy pääosin samana 10-12 runon kokonaisuutena. Eli jos on vaikka vuosikkaasta kyse, niin köröttelyssä voi olla huippua, että nostetaan korkealle, mutta se on huippua vasta sitten, kun tietää odottaa sitä. Eli yllätyskin on paras yllätys, jos tietää, että se on tulossa. Noin 2-vuotiaana me aloitetaan sitten matka kohti kuuntelemisen taitoa.
Ja oikeastaan sitä kuunnellusta luetusta myös keskustelemisen taitoa. Eli niiden runoleikkihetkien päätteeksi aletaan tutustua kuvakirjoihin. Yksi tähän ihan alkumatkalle loistava kirja, oikeastaan kirjasarja, on Julia Vuoren Sikakirjat. On eri laji lukea lapsen kanssa kahdestaan. Silloinhan hän päättää, mitä tahtia mennään. Hän osoittaa kuvaa, jos niin haluaa. Siihen pysähdytään, siitä voidaan jutella ja nimetä asioita. Mutta kun on kyse ryhmästä, niin jokaisen pienen ihmisen täytyy vähitellen opetella sietämään myös sitä, että no nyt tuo sanoo tuohon ja nyt tämä töksähti tähän tämä, tai nyt mentiinkin nopeampaa kuin juuri minä olisin halunnut. Ja siihen alkumatkalle nämä sikakirjat on sillä lailla ihan mahtavia, että omassa teemassaan, vaikkapa tämä on kokooma teos, niin mä näytän teille täältä, Sika ja tunteet on täällä yksi kirjoista, käsittelee siis tunteita siten, että jokainen aukeama on oma itsenäinen kokonaisuutensa. Tässäpä vaikka Sika ja pingviini ovat iloisia saadessaan leikkiä yhdessä. Ja näissä kirjoissa on sellainen yksi superhieno piirre, että mikä tekee näistä minun mielestä täyttä kaunokirjallisuutta. Kaikki muut henkilöt ovat yleisnimisiä eläimiä. On lehmä, on mäyrä, on sika, on pingviini. Mutta on myös muuan tummanruskea sika nimeltä Suru. Jota ei selitetä millään tavalla, miksi hänen nimensä on Suru. Täällä esimerkiksi sanotaan surua ujostuttaa lukea runo yleisön edessä. Millaista on suru, jota ujostuttaa? Hienoja kirjoja. Paljon käytetty myös noiden esimerkiksi S2-oppijoiden kanssa. Ja oikeastaan lukiolaistenkin kanssa ollaan käytetty juuri tuon suruhahmon vuoksi, kun ollaan käsitelty metaforaa ja personifikaatiota esimerkiksi. No matka jatkuu. Tässä vaiheessa ollaan leikitty runoja, ollaan ruvettu tutustumaan proosa teosten maailmaan. Noin 3-vuotiaana meidän sanataidekoulussa lähdetään kohti omaa kertomista. Edelleen pääfokus on ne runoleikit. Sen jälkeen luetaan jokin kirja, mutta nyt sen kirjan päätteeksi usein myös tehdään jotain itse. Tästä esimerkkinä ihan hirveän mahtava kuvakirja Mummon kone, Martti Ruokosen ja Jukka Laajarinteen Mummon kone. Anarkistinen lastenkirja, jossa mummo lähtee kellariin ja sillä välin tapahtuu vaikka mitä. Laura laittaa koneeseen erilaisia asioita. Lopulta hän on laittanut sinne banaania, hän on laittanut sinne pöydän, hän on laittanut sinne pihvin. Ja lopulta Laura laittaa koneeseen vasaran, mutta se on liian kova. Bang! Tulee koneen osia. Ei tulekaan enää banaanisosetta tai sahan purua. Ja täällä mummo palaa kellarista. Tähän kirjaan liittyen ollaan lasten kanssa rakennettu erilaisista kartonkimuodoista, geometrisistä muodoista omia koneita. Eli lapset saavat tehdä käsillään ja samaan aikaan jo vanhempi tai muu oma aikuinen, heillä on jokaisella oma aikuinen matkassa, toimii tämmöisenä keskustelijana ja saduttajana siitä, vaikkapa nyt tämän kirjan kohdalla, mitä ääniä siitä koneesta tulee, mitä sillä voi valmistaa ja niin edelleen. Eli tässä kohtaa myös, kun sitä omaa kerrontaa aloitellaan, niin lapsilla on se luksustilanne, että heillä on tosiaankin se henkilökohtainen keskustelija ja saduttaja matkassa. No niin, ja sitten 4-vuotiaat. Nyt meidän sanataidekoulussa tilanne olisi se, että aika monet harrastajista ovat 4-vuotiaita harrastaneet sanataidetta 4 vuotta. 8 lukukautta, jokaisella kaudella yksi noin 10-12 runoleikkihetki. Eli heidän perheillänsä, osittain heillä itsellään, on mahdollisesti noin 80 runon aineisto päässään. He osaavat ulkoa noin 80 runoa ja runoleikkiä, enemmän tai vähemmän. Ja tässä vaiheessa, kun me ollaan haluttu siirtyä
isosti sinne kuvakirjojen tarinoiden maailmaan, niin ei tokikaan haluttu jättää pois niitä runoleikkejä. Myöskään sen takia, että semmoinen fyysinen kielen kokeminen tokikin on tärkeää oikeastaan kaikenikäisille ihmisille. Ja tähän tarpeeseen me ollaan sitten kehitetty sellainen juttu kuin tarinamatkat, miksi me niitä kutsutaan. Eli nyt sitten sen sanataidekasvatuksen pääfokus onkin jossain aina joku kuvakirja, jota luetaan, sopivissa kohdissa leikitään teemaan sopivia runoja. Ja tietysti voidaan tehdä sitä saduttamista, jossa jokaisella edelleen on se oma aikuinen ja kerää sitä lapsen kerrontaa, mutta ollaan myös lähdetty miettimään sitä, että mikä on se juttu, mikä on se pienin oman kerronnan yksikkö, jota lapsi sitten hyvin pian voisi kertoa ihan itse. On hirvittävän iso tehtävän anto ihan kelle tahansa ihmiselle, jos mä nyt antaisin teille tehtäväksi, että kirjoita tarina, saatte kirjoittaa ihan mistä aiheesta vaan. Näin me aikuiset saatetaan ajatella, että onpa ihanaa, kun lapselle annetaan vapaat kädet, mutta meille itselle se olisi monelle aika vaikea tehtävä. Vartin päästä sitten luetaan näitä ääneen täällä. Mutta niin me lähdettiin miettimään, että mikä voi olla se kaikkein pienin yksikkö, mistä se oma kertominen voi lähteä liikkeelle. Ja päädyttiin siihen, että se on tietysti sana. Yksi sana. Siihen ei tarvita enää pian sitten, kun ne aikuiset tipahtaa pois sieltä, ne omat vanhemmat sieltä sanataidekerhosta. Niin ei tarvita massiivista kirjurien määrää, jotka ehtii kirjata sen lapsen kaiken kerronnan ylös. Ja esimerkiksi tässä Mila Teräksen ja Karoliina Pertamon kuvakirjasta Elli ja Unenpää. Matka on kulkenut muutamien runoleikkien ja tämän tarinan kautta. Tässä siis päähenkilönä on pieni Elli, joka ei saa unenpäästä kiinni. Kirjan edetessä monenlaisten iltatouhuvinkeiden kautta Elli löytää peiton päältä punaisen langan. Onko tuossa vihdoinkin unenpää? Ja on. On siinä unenpää. Unenpää kuljettaa Ellin puun saleihin. Anteeksi. Ja nyt se rupeaa rohisi. Aha, no niin. Ai se osui tänne. Puun saleihin, jossa unineito ja unikissa kehräävät unilankaa, joita he heittävät sitten taivaalta alas. Ja niistä syntyy kaikki maailman unet. Ja täällä tähtien kohdalla meille sitten syntyi tähtileikki, jonka kautta nyt sitä lasten omaa yhden sanan mittaista kerrontaa ruvettiin keräämään. Eli lapset istuvat lattialla suuren täivas, semmoisen, mikä se on, suuren kankaan alla, joka on ikään kuin tähti taivas. Ja sitten siihen on Hannele Huovin runo. Merenneidot poimivat tähtiä koppaan syvältä meren pohjasta. Raskasta on tähden poimijan työ. Vesi on syvää, tiheä yö. Välkkeiset tähdet koreissaan he uivat ihmisten satamaan, kuka merien tähtiä ostaa. Siinä vaiheessa kartonkin tähdet lentävät sieltä lattialle ja jokainen poimii omansa ja saa tuon luettavan kirjan teemaan liittyvän tehtävän. Jollain kerralla ollaan pyydetty, että he tekevät jotain eläimiä, täällä esimerkiksi kirahvi, joskus tekemisiä, tuolla talvinen tekeminen, tehdä lumilyhty, tai vaikkapa jokin paikka, kuten kuu. Kun tätä on jatkettu useita kertoja, meillä on kymmeniä tähtiä, joissa on henkilöitä, on paikkoja, on tekemisiä, on myös muunlaisia sanoja. Ja sitten voidaankin leikkiä tämä leikki uudella tavalla. 3 kertaa perän jälkeen, mutta nyt tähdet ei olekaan tyhjiä, vaan niissä on valmiina sanat. Ja näistä valmiista sanoista, jos mä vaikka poimisin nyt ja mulle olisi tullut, että kirahvi tekee lumilyhdyn kuussa. Eli kirahvi, lumilyhdyn tekeminen ja kuu, niistä voi rakentaa virkkeen, joka on jo sitten taas sitä sanaa paljon laajempi kokonaisuus. Kirahvi tekee lumilyhdyn kuussa. Nyt näkyy huonosti ehkä hieman, mutta tässä on viime keväältä
5-vuotiaan Mairen yksi tällainen lause helmikuulta. Siinä lukee, leijona on Mairen kotipihalla pesemässä likapyykkiä, jota Maire on sitten itse kuvittanut. Ja nyt se on jo paljon enemmänkin kuin se yksi sana. Ja täällä, kun aika kului vähän enemmän eteenpäin ja tähän oli opittu tähän, että miten näitä tähtilauseita tehdään, niin siitä alkoi rakentumaan jo hieman pidempi tarina. Mairen tarina huhtikuulta kuuluu näin. Olipa kerran myyjäisissä 5 tavallista ihmistä ja myyjä. Ensin he ostivat keinun ja myöhemmin kotona keinuttiin seisaltaan ja istualtaan ja hypittiin keinusta. Noin. Näissä, kun niistä irrallista sanoista voi tulla minkälainen hullu lause tahansa, niin ollaan sitten päästy myöskin siihen, että se kieli voi olla hauskaa. Sillä kielellä voi pelata ja sillä voi leikkiä ja tehdä oikeastaan ihan mitä huvittaa. Noin. Nämä tarinamatkat on pääroolissa meidän sanataidekasvatuksessa oikeastaan siihen saakka, kunnes tapahtuu se iso murros. Kun pienet alakoululaiset oppivat kirjoittamaan ja lukemaan niin sujuvasti, että se ei enää se mekaaninen kirjoitustaito kahlitsekaan sitä omaa tarinan kertomista. Ja siinä vaiheessahan siitä alkaakin tulla paljon henkilökohtaisempaa siitä kirjoittamisesta tai koko sanataidekasvatuksesta. Ihan oma ääni alkaa nousta isompaan merkitykseen. Noin 5-vuotiaana meillä tipahtaa vanhemmat pois sanataidekerhosta ja näiden tarinamatkojen, runoleikkien, omien sanojen, omien lauseiden lisäksi hirveän tärkeäksi tulee silloin ryhmän yhteiset tekstit. Ne, mitä voidaan kertoa porukassa. Ja tänä syksynä oikeastaan Tuve Janssonin 100-vuotissynttäreiden kunniaksi meidän 5-6-vuotiaiden kerhossa luettiin klassikkoja alkusyksystä, muun muassa Kuka lohduttaisi nyytiä. Ehkä muistatte kohdan, jossa nyyti ei saa sanotuksi mitään sille tuitulle, vaikka se kuinka haluaisi. Ja täällä suluissa lukee. Tässä on kirjepaperia. Postimerkkiä ei tarvita. Pane kirje vaikka ruusupukettiin, niin tuittu huomaa sen varmasti. Eli kirja suoraan ohjeistaa laatimaan kirjeen ja sellaisen teki meidän 5-6-vuotiaat. Tuittu, minulla on sinua ikävä ja olen rakastunut. Minä pelkäsin mörkyä ja näin möröt viljonkat, hemuleita ja lepakoita. Terveisin Nyyti. Ja hyvin vastaava teksti liittyy myös kuinka sitten kävikään kirjaan. Tässäkin on jostain syystä näillä lapsilla on aina ikävä näissä kirjeissään tänä syksynä. Mutta se sopii myös tähän kirjaan, koska Muumipeikkohan kaipaa kotiin. Minulla on ikävä. Olin mymmelin kanssa imurissa. Siellä oli hämähäkkejä ja maitopurkki, kalan luuranko ja pölysutturoita. Ei löydy pikkumyytä, mutta löytyihän se. Sen voisi lähettää Muumimaahan. Terveisin Muumipeikko. Eli otettiin tekstilajeista tässä vaiheessa haltuun kirje, viesti, postikortti, joka oli meidän tämän syksyn yhteisen kerronnan pääaihe. Muita tällaisia lapsiryhmien yhteisten tekstien hirveän toimivia tekstilajeja on ekanakin esimerkiksi lista. Lista ei vaadi sitä, että pystyisi kauhean suuresti huomioimaan edellisen kertojan. Jos se on sanonut, että kaupasta ostetaan tomaatteja, niin silti voi sanoa, että ei, kun sitten ostetaan suklaalevyjä. Mutta jos pitää kuljettaa yhteistä juonitarinaa kertojalta toiselle, niin se on jo paljon isompi tehtävä. Silloin pitää pystyä huomioimaan, mitä tarinassa on tapahtunut sitä ennen. Toinen hillittömän toimiva tekstilaji on resepti. Yhdessä usea vuosi sitten yhdessä kakkosluokkalaisten koulussa tapahtuvassa sanataidekerhossa me käsiteltiin unia. Ja sitten me päätettiin tehdä painajaisen resepti porukalla.
Ja kun se eteni kertojalta toiselle, he selvästi halusivat niin kuin jallittaa, aina vaan sanoi jotakin vielä hirveämpää. Ja sitten viimeinen kertoja oli tulossa vuoroon ja hän kysyi multa, että Anna, mikä on maailman suurin luku? Sitten mä olin silleen, humanisti sanoo, että se on ääretön. Se on ääretön. Ja tällainen painajaisen resepti siitä syntyi. Painajaisen resepti. 7 haukotusta, 1 pelottava tappajakäärme, 1 hirvittävä tulta syöksevä lohikäärme, 9 meripetoa, joilla on hirveän terävät hampaat. 3-päinen, 4-käsinen ja 5-jalkainen peto, 1 000 000 skorpionia, 12-päinen lohikäärme, maailman pisin kuningaskoopra, 1 000 hämähäkkiä, 10 000 lohikäärmeen hännän piikkiä, 103-päistä kyykäärmettä, jotka kiertelevät kainaloiden ympärillä, 100 000 painajaista, 1 000 000 tappavaa oravaa, ääretön määrä terävähampaisia tomaatteja. Näin. Hyvä, jätetään se vielä hetkeksi siihen. Mainitsin jo siitä, että kun lapset oppivat itse lukemaan ja kirjoittamaan, niin asiat muuttuu. Se, mikä tähän mennessä ollaan paljolti toimittu koko ajan ryhmässä, niin alkaakin olla se, että jokainen haluaa kertoa ihan omia juttuja, mikä on hirveän kivaa. Siinä vaiheessa myös usein kuuluu sanataideopettajan sellainen lempiääni, kun lyijykynä suhisee tuota paperia vasten. Mutta näillä pienehköillä lapsilla, pienillä kirjoittajilla, ainakin oma kokemus on se, että heitä auttaa vielä nämä selkeät, riittävän pienet tekstilajit, mitä pyydetään kirjoittamaan. Katoamisilmoitus, resepti, loitsu, viesti, myytävänä ilmoitus, mikä tahansa aika pieni juttu, henkilökuvaus. Voi ja paljon tulee käytettyä joidenkin ryhmien kanssa ihan semmoisia tavallaan paperipohjia, joissa voi olla vaikkapa apukysymyksiä siitä, kuinka rakennetaan henkilöhahmo. Että ollenkaan välttämättä se tehtävänanto ei olekaan kokonainen tarina tai kokonainen runo. Niitäkinhän voi tietenkin sitten syntyä. Sanataiteessa on se kiva juttu, että mikään ei ole kiellettyä. Aina voi lähteä omille teilleen sen kirjoittamisen kanssa. Tässä esimerkiksi 8-vuotiaan Pihla Kokkosen teksti, meidän sanataidekoulun viime kevään teksti kokoelmasta. Valtti Velho. Olipa kerran Valtti Velho. Hän on 675-vuotias ja asuu tornissa, joka on Intiassa. Hän osaa taikoa salamoita ja tähtiä. Hän pitää loitsukirjoista ja tietokirjoista. Hän pitää taikomisesta ja hänellä on parta ja sininen kaapu. Eli hyvin selkeästi tällä henkilöllä on nimi, ikä, asuinpaikka. Hän osaa joitakin asioita, hän pitää joistain asioista ja hänellä on ulkoiset tuntomerkit. Eli tämmöinen teksti voisi syntyä aivan mainiosti jo pelkästään sellaisen kaavakkeen, henkilötietokaavakkeen kautta. Noin. Näitä mahtavia pieniä tekstilajeja onneksi löytyy myös kirjoista. Tässä yksi lista Veera Salmen ensimmäisestä Blue Boyn ja Pony-kirjasta. En tiedä, tämä voi olla teille pääosalle hirmuisen tuttu, mutta luenpas pienen pätkän. Elikkä, telvet, telvet, tööt. Alvaappas, mitä pitelet Juuli kätösessäsi. No voi pehvaleena sentään, kiljaa tietysti. Tässä on kilja. Minä olen tämän kiljan ponin kanssa kiljoittanut, sillä meistä tuli yhtäkkiä lakkaita kaveleita ja läheisiä naapuleita. Se, miten meistä tuli sellaisia, on ihmeellinen ja kaunis talina. Kirjassa on 2 kertojahahmoa. Mainiminen tyttö, 7V, joka haluaa olla poni. Ja sitten Pulu nimeltä Blue Boy. Pulujen kielessä R on tavattoman ruma kirjain, minkä vuoksi hänen tekstinsä kuulostaa tuolta. Ja täällä on mahtavasti tekstin joukossa juurikin listoja ja esimerkiksi mainoskatkoja. Ja tästä ekakirjasta on myös hirveän kiva
äänikirja. Voitte kuvitella, että tämän tyyppinen teksti toimii hirveän hyvin ääneen luettuna. Noin. No sitten, kun niihin kouluikäisiin on päästy, niin itsestä tuntuu, että usein sanataideopettajan tehtävä on jotenkin avata lapsia ja nuoria katsomaan vähän vinoon, keikauttamaan maailman pikkasen pois paikoltaan, tekemään maailmasta ihan vähän erilaista kuin se ihan tavallisesti onkaan. Jo sitten, kun jotakin ihan tavallista katsotaan vähän kummallisesta näkövinkkelistä, niin ne oma tarinan ja oman tekstiainekset on usein tosi lähellä. Tällaisia kaunokirjallisia tekstejä löytyy esimerkiksi Maria Vuorion mahtavasta lasten nuorten novellikokoelmasta Siitä ei kukaan tiedä. Täällä yksi mun suosikkiteksti on Puhetta yössä niminen novelli, jossa huonekalut keskustelevat yöllä keskenään. Muun muassa näin. Nojatuoli opettaa. Kun on yö, täällä ollaan hiljaa, korituoli. Katso maalauksia, mattoa ja kirjahyllyä, arvokasta jalkalamppua ja meitä, perhettäsi sohvaryhmää. Me olemme kaikki siivosti ja liikkumatta. Olemme pelkät möhkäleet. Ei täällä heilu kuin kuuvalo. Päivisin voimme hillitysti narista, pölytä tai kolahtaa, jos meitä nostetaan, mutta emme koskaan rätise ja räjähtele omia aikojamme. Korituoli vetäytyy punoksiinsa. Sen ei tarvitse kuunnella niitä, jotka on tehty sahanpurusta, lumpusta, vietereistä ja polyesteristä. Tämän novellin innoittavana ollaan kirjoitettu muun muassa hienoja esineryhmien keskusteluja. Mitä avainnipun avaimet keskustelisivat keskenään? Minkälaista puhetta kuuluisi meikkipussista, kirjahyllystä, astiakaapista? Eli kun hieman keikautetaan arki oudoksi, niin se tarinan aihe on jo siinä valmiina lähellä. Toinen, oikeastaan olen jotakin puhunut tuosta kielellä leikkimisestä ja just tästä vinoon kattomisesta, ihan hirvittävän hieno. Mä oon ottanut tämän vaan hirvittävän hienoja kirjoja, niin älkää pahastuko, kun mä käyn koko ajan näitä ylisanoilla mainostan. Ja pelkästään kotimaisia, kun meillä on hirvittävän paljon niitä hienoja kotimaisia lasten ja nuorten kirjoja. Niin tässä niistä yksi. Tomi Kontion Viidakon kutsu. Eli tämä on myöskin kirja, jossa se mahtava kielipeli ja sitten se outo maailma, meidän arkisen maailman miltei ulottuvilla, on vahvasti läsnä. Kirjan päähenkilöitä ovat 12-vuotiaat Alpo ja Alma. Alpo on kertoja ja hän on hirvittävän suuri, hirvittävän vahva ja aivan hurjan kiltti ihminen. Ja entäpä Alma? Ihailin Alman tapaa puhua. Hän puhui vakavasti ja selkeästi. Hän tuntui olevan hyvin vakuuttunut väitteidensä totuudellisuudesta. Kun luonnontiedon tunnilla käsiteltiin fotosynteesiä, Alma kysyi opettajalta, tietääkö tämä, mitä on fotosynteesi. Opettaja ei tiennyt. Kun ihminen ajattelee jotain erityistä kohdetta, esimerkiksi puuta tai autoa, alkaa tästä kohteesta erittyä pieniä kuplamaisia hiukkasia, Alma sanoi. Nämä hiukkaset ovat motoja. Mielenkiintoista tässä fotosynteesissä on se, että ajattelun kohteiden ei tarvitse olla olemassa ja silti motoja syntyy. Ilman fotosynteesiä ei olisi kuin valoja ja värejä. Kaikki olisi kaaosta. Motoja voi nähdä, jos katsoo kirkasta taivasta. Ne ovat kuin saippua kuplia, mutta hennompia. Usein ne esiintyvät ryppäissä. Ne ovat uskomattoman hentoja, mutta silti ne pitävät pystyssä kokonaisia suurkaupunkeja. Tällainen Alma siis oli. Tyttö, joka tiesi paljon sellaista, mitä oppikirjoissa ei kerrottu. Tämän romaanin ympärille me ollaan rakennettu sanataideharjoituskokonaisuus, jossa tehdään ekana muun muassa omia käsitteitä, oma kansa, jolla on omanlaisensa luonne, sitä myös uhkaa jokin. Luen vielä tuolta toisen katkelman, kun se kertoo, mistä tässä kirjassa on kyse. Tietääkö opettaja, että myös Suomessa on viidakko? Opettaja huokasi, mutta hän oli niin hyvillä mieli alkavasta kesälomasta ja lähetsyvistä eläinpäivistä, että antoi Alman jatkaa. Ei, opettaja ei tiedä. Eines jatkoi ja nyökkäsi Almalle, että tämä saisi jatkaa.
Tämä viidakko sijaitsee Kainuun erämaassa ja sen asukkaat kutsuvat sitä nimellä Suovimpa. En pysty antamaan tarkkaa selvitystä sille, miksi Kainuussa on viidakko. Minä pystyn, Veeti huikkasi nurkastaan. Sinne on rakennettu trooppinen kylpylä. On siellä sellainenkin, Alma sanoi huomaamatta Veetin ivallista äänensävyä. Mutta sitten siellä on ihan aito viidakkokin ja tässä viidakossa asuu kadonnut kansa. He kutsuvat itseään vimpoiksi. He elävät eristyksissä meidän sivilisaatiostamme eräänlaisessa trooppisessa taskussa. He pyytävät villejä eläimiä, palvovat jumaliaan, tappelevat ja rakastavat. He ovat ihmisiä niin kuin mekin. Heidän ihonsa on mantelivärinen ja ihmeellistä kyllä he puhuvat suomen kieltä. Tämä lienee osoitus siitä, että he ovat samaa alkuperää kuin mekin. Noin. Alma saa kaiken tiedon vimpoista näkemällä unia. Hän on unissa unien kirjastossa, jossa hän lukee erilaisia kirjoja. Ja vimpoista kertoo Erik Rosenholzin kirja Vimpat, arktisen viidakon villit. Siinä on myös tehtäväesimerkkejä siitä, kuinka keksitään kirosanoja ja kuinka luodaan loisia. Nyt mä haluaisin, että te teette yhden pienen minikokoisen sanataideharjoituksen. Noin pienen. Otetaan kaksi tunnetta. Enempää me ei ehitä. Otetaan ilo ja otetaan suru. Ja nyt mä annan, teidän tehtävänne on kirjoittaa molemmista niistä kolme sanaa. Ja ensimmäisenä kirjoittakaa siihen iloon liittyen väri. Mikä väri teillä tulee mieleen ilosta? Mikä on teistä iloinen väri? Jollain lailla liittyy iloon. Sana. Mikä eläin teillä assosioituu tunnetilasta ilo? Eli toiseksi kirjoittakaa jokin eläin. Ja vielä jokin paikka, joka teistä on jostain syystä iloinen tai tekee teidät iloiseksi, missä te olette iloisia. Vielä ne samat kolme sanaa liittyen suruun. Mikä väri, mikä eläin, minkälainen paikka teillä liittyy suruun. Se oli se letti. En tiedä, onko valmista. Ehkä jompaan kumpaan olette saanut kolme sanaa tai jopa molempiin. Nyt tämä on tietynlainen metaforakone. Eli esimerkiksi mulla on sanat keltainen kanarialintu ja mansikkamaa. Ja silloin minun ilo olisi, ilo on keltainen kanarialintu mansikkamaalla. Ja nyt kun te yhdistätte omista sanoistanne lauseen, niin minkälaista on teidän ilo tai suru? Onko jollain jonkun, minkä voi kertoa? Ole hyvä. Ilo on keltainen kirahvi kylpylässä. Ilo on keltainen kirahvi kylpylässä. Se on vähän erilaista kuin se mun ilo. Ilo on monenlaista. Onko jollain muulla joku, minkä haluaa jakaa? Keltainen mangusti uimarannalla. Siinäkin on paljon myös samaa.
Vaaleanvihreä pääskynen puutarhassa. Kuulostaa jotenkin alkukesäiseltä ilolta. Punainen lehmä metsässä. Se on jämäkkää ja siellä. Minkälainen? Pinkki ankka sirkuksessa. Hyvinkin hilpeä. Keltainen kissa merellä. Keltainen delfiini niityllä. Hän on ainakin päässyt ihan tuota arkitodellisuudesta johonkin muualle. Noin, kiitoksia. Näitä olisi hauska kuulla vaikka kuinka. Kuten huomaatte, tavallaan ei ole tarvinnut kirjoittaa mitään, mutta onkin syntynyt oikeastaan ihan kokonainen aforismi. Pieni, minikokoinen runo, joka on ehjä joko sellaisenaan tai toki sitä voi jatkaa. Näytän tässä vaiheessa meidän nettisivut ihan sen takia, kun mulla oli nuo Tomi Kontion romaaniin liittyvät sanataideharjoitukset, eli www.kulttuurivalve.fi/sanataidekoulu. Ja näytän ne vain siksi, että me tehdään vuosittain meidän Lumotut sanat -festivaaliin liittyen kirjallisuuslähtöisiä sanataideharjoituksia tänne nettiin. Niitä on nyt ehkä johonkin reiluun 60 lasten, nuorten, aikuisten kirjaan. Ja idea on siis tämä, että täältä kun klikkaa, mitäs mä nyt klikkaisin, Janssonin Muumipappaa ja Merta, niin täältä aukeaa PDF, jossa on esitelty se kirja, annettu jonkunlainen vinkki, kenelle se voisi sopia, ja sitten kirjattu näitä kirjallisuuslähtöisiä sanataideharjoituksia. Eli voi tulostaa itsellensä suoraan käyttöön, jos tykkää jostakin näistä. Ja nämä on tietystikin vapaasti kaikkien käytettävissä milloin vaan. Täältä vasemmasta palkista löytyy tuo kohta sanataideharjoituksia. Noin. Ja täällä on vielä tuota yksi tunnetila, meidän Aadan teksti. Ilo on turkoosi koira, joka seikkailee Tivolissa elokuun aikana. Syntynyt tämän samaisen metaforakoneen kautta. Nyt mä katson kelloa. Ihan nopeasti vilautan, eli tuosta maailmojen kääntämisestä hieman nuriin. Ja nämä metaforat liittyy meillä nyt myös elollistaminen, eli personifikaatioon. Tunnetila elollistettiin jonkinlaiseksi eläimeksi jossain. Eläimet on teema, joka on ihan hirveän käyttökelpoinen ihan kaiken ikäisten kirjoittajien kanssa. Ja yksi niihin liittyvä mahtava teema on metamorfoosi. Eli muodonmuutokset. Myös monenlaiset voimaeläimet, eli voi lähteä rakentamaan omaa voimaeläintä. Ihan muutama kirja siihen liittyen. Maija ja Anssi Hurmeen Lepakkopoika, tämän vuoden kirja uutuus. Tässä se ei ole se metamorfoosi eläimeksi muuttumista, vaan supersankariksi muuttumista. Räyhäkkä mainio kuvakirja. No, toinen kuvakirja, Minna Lindeberg ja Liisa Kallion Eläinten sukua. Minusta ehkä maailmankaikkeuden hienoin kirja kertoo äiti leijonapeurasta, jolla on 4 lasta. Kettu, jänötyttö, gepardipoika Mir ja jänötyttö Malva. On isä, joka on ollut leijona ja haluaa olla leijona yhä vieläkin. Eli kertoo myöskin hyvin monenlaisista rooleista perheessä, omasta identiteetistä, kasvusta, vanhemman, no ehkä jopa burnoutista, jonkun väsymisestä ainakin. Ja hirvittävän hienosti kuva ja teksti vuoropuhelee tämän teeman ympärillä. Ja sitten pari kirjaa isommille. Saila Susiluodon proosarunokokoelma Siitekkäät ja hännäkkäät. Jenny Kangasvuon huikean hieno sudenveriromaani, jossa on ihmissusia, mutta ei yhtään sellaisia. Miksi me ollaan ajateltu? Ajatellaan tämmöisessä ihmissusiperinteessä. Ihmissusien olevan, eli he ovat täysin biologisia susia, biologisia ihmisiä. Hyvin hieno, koskettava romaani. Kun kirjoittajat alkaa olla niinkö yläkoulu-, lukioikäisiä, miksei isompiakin, niin se oma kirjoittaminen on monelle heistä, jos he ovat sitä harrastaneet, niin hirveän tärkeä. Heillä on jo oma kirjoittaja-ääni. Omanlainen tapa kertoa maailmasta, kertoa itsestään. Ja niinpä näiden harrastajien kanssa, jotka on pitkään harrastanut sanataidetta, niin nyt se sanataideharjoituksen muodollinen rakenne alkaa menettää merkitystään. Ei olekaan enää tärkeää antaa heille tehtäväksi kirjoittaa katoamisilmoitus
tai kirjoittaa lista tai kirjoittaa resepti, vaan tietoa tulee paljon. Jutellaan kirjallisuuden tutkimuksen käsitteistä, analysoinnista, erilaisista tyyleistä, genreistä, tehokeinoista. Ja sitten he hyvin omalla tavallaan soveltavat sitä omiin teksteihinsä. Monesti heistä joku saattaa olla sellainen, joka kirjoittaa aina tulevaisuusdystopioita, joku aina lyriikkaa, jollakin kolmannella on työn alla keskiajalle sijoittuva fantasiaromaanikäsikirjoitus. Ja sitten niistä erilaisista luonnoksista, mitä me porukassa tehdään, niin syntyy kenties paloja sinne heidän omiin teksteihinsä. Myös keskustelut niin omista kuin toistenkin teksteistä muuttuu yhä tärkeämmiksi. Tuossa on, en lue sitä ääneen, mutta esimerkiksi katkelma, tai ihan kokonainen, siis sivu, kokonainen runo, Henriikka Tavin runokokoelmasta Esim. Esa. Niin kuin näette, niin teksti rakentuu miltei pelkästään yksisanaisista virkkeistä, persoonamuotoisista verpeistä. Tämän tyyppisiä tehokeinoja, kun ollaan nuorten kanssa niihin tutustuttu, niin he sitten käyttävät niitä omalla tavallansa. Ja ihan esitykseni päätteeksi haluan viimeisenä tekstiesimerkkinä lukea teille meidän nuorten ryhmän Ainon runon, joka jotenkin vertautuu tähän tekstiin ainakin rakenteeltaan. Istuu hiljaa, lukee kirjaa, tekee läksyjä, katsoo ulkoa. Haluaa nauraa mukana, ei uskalla, odottaa vartin loppua. Osaa, tietää, vastaa, istuu hiljaa, on parittoman hätävara. Osallistuisi, nauraisi, kuuntelisi, puhuisi, tukisi, jos joku pyytäisi. Ajattelen, että lukeminen ja kirjoittaminen on aina luovaa. Se antaa mahdollisuuden rakentaa maailmoja, tutustua niihin, rakentaa omaa identiteettiä, omaa tapaa kertoa, omaa tapaa olla tässä maailmassa. Tuon Sudenveri-kirjan kirjailija Jenny Kangasvuo viime lauantaina meidän vieraana sanoi, että identiteetti on tarina, jota kerrotaan itselle. Se ei ole pysyvä tarina, vaan se muuttuu joka päivä. Ja toivon ja uskon, että luova kirjoittaminen, luova lukeminen voi tukea sillä matkalla, että löytyy se juuri oma tarina. Kiitos.